Terve! Venekaveri on ahkeroinut tänään täällä Astrumilla Salossa ja tutkinut jo jos jonkunnäköistä laitetta taas. Kerelty noita Grandezza-veneitä läpi. Ja nyt seuraavaksi olisi itselle ihan uusia tuttavuuksia nämä Sargo-veneet vuorossa. Ja en ole käynyt koskaan Sargo-veneeseen sisällä omasta mielestä edes missään messuilla. Tämä on nyt ihan ensiretki ja mä ajattelin tehdä niin, että mennään tuohon 28 ihan ensimmäisenä ja tehdään niin, että mä en ole itsekään käynyt siellä sisällä ollenkaan. Että tehdään tämmönen yhteinen neitsytmatka nyt siihen veneeseen ja mennään katsomaan, että mitä sargot on syöneet. Eiköhän lähdetä. Alright, eli tehdään tyypillinen venekaverin venekierros ja aloitetaan tosiaan tästä Sargon 28 mallista. Hintatietoja ja muita löytyy varmasti tuolta Astrumin sivuilta ja myyjiltä, niin niihin mä en lähde nyt sen enempää tässä kohtaa puuttumaan. Tosta löytyy ja pistää tommonen kunnollinen ankkurivinssi ihan ensimmäiseen silmään, mikä menee järkevästi ton uimatason läpi. Ja tosi tilava uimataso. Sitten tää on aika hauska. Tästä saa luukun ja pääsee oikeasti näkemään, mitä täältä uimatason alta löytyy. Ja pääsee niinku tutkimaan perävetolaitetta täältä käsin. Ja se on ainakin ajatuksen tasolla ihan fiksu, että miksi ei. Maasähköjen liitäntä löytyy tuolta. Ja helposti on näistä kattoa, niin tulee äkkiselleen vähän niin kuin targa mieleen, ja saman tyylistä ratkaisuuhan tää onkin tämmönen tosi funktionaalinen ja järeen oloinen vene. Kaiteet on jämerää tekoa ja knaapit myös. Ja just tämmöiset ratkaisut on kyllä makeita, että on niin kuin oikeasti mietitty kaikille järkevä paikka ja käyttötarkoitus. Sitä taka-avotilasta löytyy, täältä löytyy jopa jonkunlainen jääkaappiratkaisukin, jos paistattelee päivää täällä tai on vaikka kalalla tai jotain muuta vastaavaa, niin siihen saa virvokkeita viileeseen. Sieltä löytyy säilytystilaa. Tää on ihan penkki täällä takana ja tästä täällä säilytystilaa ja siellä on diesel eli polttoaineen syöttö tapahtuu tuolta. Waste, eli siellä on septitankin tyhjennys ihan fiksus paikka. Nyt niin kuin näkyy, niin on tosi syvät nämä väylät täällä kansilla ja on jämerät kaiteet, mistä ottaa kiinni joka puolella. Tosi loogisessa paikkaa. Hauskat tämmöiset harmaan sävyt löytyy värikartasta. Kulku veneeseen niin molemmilta puolet tämmöisen liukuoven kautta. Ja nyt lähdetään sitten tänne sisälle, missä en tosiaan itsekään ole vielä käynyt. Jahas, sieltä löytyy heti harukolle ja veitsille paikka. Sieltäkin kunnollinen vetolaatikko. Asiallisen oloiset penkit tässä kipparille ja apukipparille. Mitäs tää kuljettajan positio? No tästäkin kyllä hieman tarkka tulee mieleen, mutta se on nyt sanottava heti, kun täällä katsoo ympärille, että laatuvaikutelma on ihan niin kuin viimeisen päälle hiottu kyllä. Todella tyylikäs kokonaisuus. Täältä löytyy sitten ihan ne laitteet, mitkä veneen ohjaamusta nyt yleensäkin löytyy. Siellä on keulapotkuria ja moottorin juttuja ja voimanhallinnalle kaukonhallintalaite. Siellä on itse asiassa jonkunlainen trimmilevyjärjestelmä löytyy ja vähän mukitelinettä ja nappeja ja namiskoita. Sieltä löytyy Garminin tommonen plotteri kokonaisuus, mikä on varsin iso. Noin. VHS-radiokin löytyy ja sieltä löytyy kierroslukumittaria ja polttoainetankkia ja lämpömittaria ynnä muuta. Tuosta perinteiset tyylikkäät analogiset mittarit tykkään. Täällä on myös ihan valokatkaisijoita sitten ja Fusionin soittopelit. Siellä on säilytystilaa. Ja täältä löytyykin sitten pentteri-yksikkö. Eli siellä on pieni tiskiallas ja vallaksen liesi.
Siellä on säilytystiloja. Ja nyt taisi jopa muuten olla niin, että se jääkaappi, mikä tuolla takana nähtiin, niin se olikin sit varmaan tän veneen ainut jääkaappi sitten. Joo. Sitten täältä takaa löytyy tämmönen ihan viihtyisän oloinen niinku sohvayhdistelmä, missä on tää pöytä keskellä. Tää liikkuu tästä varmaan vähän joka suuntaan sit käännellessä. Joo. Ihan mielettömän tyylikäs fiilis täällä sisällä kyllä. Hienosti viimeistelty kaikki. Hauskasti tämmöstä ledinauhaa kulkee tuolla. Tuolta löytyy jonkunlainen hytti. Mennään kurkkaa seuraavaksi sinne. Tuo nousee tosta noin. Niin tää kulku on tosi selkeä tonne alas. Täältä löytyy ihan asiallinen keulavuode. 2 ihmistä nukkuu helposti tossa. Ja sitten täältä löytyy WC. Ihan perussetti. Tilava vesivessa, jossa on sitten käsienpesuallas ja säilytystilaa siellä. Toi tulee tuolta tyypilliseen tapaan ulos, että sillä pystyy vaikka jonkunlaisen alapesun niin sanotusti suorittamaan. Sielläkin on vielä säilytystilaa. Sieltä löytyy ei niinku mitenkään laipiolle eristetty, mutta tuollainen kuitenkin ihan niinku tavallaan vaatekaappi, missä on rekki, mihin saa hengareita roikkumaan, niin saa pikepaidat sinne jemmaan. On hyvässä kohtaa kaide, mistä ottaa kiinni, ja siinä itse asiassa Vepaston käyttökellokin osui ihan het silmään. Mutta sitten täältä takalta löytyy vielä jonkunlainen toinen kajuutta. Mennään katsomaan se seuraavaksi. No, se aukeakin noin päin. Joo, mielenkiintoista. Mennään kurkkaan, mitä täältä löytyy. Oho. Täällä on itse asiassa myös niin seisontakorkeutta täällä ei ole, mutta ihan avaran oloinen tämmönen keskihytti niin sanotusti löytyy täältä. Ja tähän saa varmasti niin kuin noi lisäpatjat paikalleen, niin tässä on niin kuin todellakin leveä vuode kahdelle tarvittaisiin jopa 3 aikuiselle. Tuolta löytyy vielä luukku, josta saa sitten vähän ilmanvaihtoa tänne halutessaan. Mutta tällainen hauskasti kerrostettu, mutta tosi funktionaalinen ratkaisu. Sieltä löytyy säilytystila. Ihan pistorasiakin. Sielläkin on vielä luukku. Hienosti käytetty kaikki tila järkevästi hyödyksi. Mahtavaa. Tää on kyllä hieno systeemi ja hieno vene. Mennään kurkkaan noin ulkokannet vielä vähän huolellisemmin. Jes, eli tästä pääsee läpi. Hieman tää niinku tarkaa olemuksellaan kyllä muistuttaa. On hauskat nämä mustat kaiteet. On todella tilava laatikko köysille ja muille varusteille. On hyvä karhennus näissä lattioissa, että on oikeasti hyvä pito. On kyllä tyylikkään näköinen kokonaisuus. Kun on tätä LED-valot tuolla ylhäällä. On molemmin puolin yhtä leveä tää kulku. Siinä lukee water, eli sinne saa käyttövettä sitten säiliöön. Jees, sit oikeastaan olisi muuta kuin kurkataan tonne konehuoneeseen, jos mä saan sen jotenkin auki. Niin laitetaan tässä kohtaa poikki ja katsotaan, mitä sieltä löytyy. Jees, eli konehuone aukesi ihan manuaalisesti nostamalla tossa ja siellä oli järeät kaasuyouset, niin sitä ei paljon tarvinnut auttaa, niin se lähti ylös. Mitä sieltä sitten löytyy, niin
Niin. Volvo Penta. D6 380 heppanen ja tässäkin veneessä niin ihan mielettömän hienosti ratkaistu tää konetila, että mä pautan tosta puhelimen, niin saadaan vähän valoa vielä. Valoa kehiin. Näkyy pikkasen paremmin. Niin on kyllä huolto tehty helpoksi, koska kaikki on hyvin nähtävillä ja esissä. Ja siellä on itse asiassa varmaan lämminvesi säiliö ja tossa on laatikko, mihin toi automaattisen ankkurivinsin köysi menee. Ja huoltotyöt onnistuu niin kuin näkyy, niin molemmin puolin kyllä hyvin. Ja kaikki tekniset vempaimet on silleen, että niihin pääsee kaikki tosi fiksusti käsiksi. Tosi hieno kokonaisuus kyllä kaiken kaikkiaan. Sillä lailla. Laitetaan kansi kiinni ja kuulemiin. Niin ja muuten tossa on varmasti toi pöytä vielä, minkä saa tähän avotilaan. Avotilaan sit jaloilla pistetty noille paikoille kiinni. Niin täällä on ihan niinku, on oikeasti semmonen ajanvietollinenkin käyttöfunktio tällä takaosalla. Hyvä. Sillä kierreltiin Sargo 28 läpi ja tosi vaikuttava ja vakuuttava vene kyllä, että ihan hieno suomalainen taidonnäyte tämäkin. Nyt mä käyn kiertää vielä ton 31 ja 36, niin ota kanava seurantaa ja katsotaan jossain vaiheessa tulee myös niistä videoita, niin niissä viimeistään palataan. Ei muuta kuin ensi kertaa. Se on moro.